Oikein hyvää päivää taas, koska se on makea ja... Lyyriä. Me tehdään totuus ja tehtävä. Eli mä kysyn nyt Lyydialta, että totuus vai tehtävä? Totuus. No... Mikä on noloin, mitä oot tehnyt? Siis ajatellaan nyt viimeisen vaikka 3 vuoden aikana. Tai semmoista, mikä on jäänyt mieleen toisille ihmisille. Se on vaan joku. No, sano vaan. Mutta se on liian nolo. Se on nopea. No, mut kun mulla on yksi nolo, joka on aika lähiaikoina tapahtunut. Mä yritin huijata sitä umppaa. Joo. Veneessä, että me molemmat hypättäis. Siis mä en aikunut hypätä siitä veneen reunalta, vaikka mä menin siihen, mutta sit mä liukastuin sinne veteen. Kuitenkin, ja sinne luuli, että mä vedin sen haasteen. Joo, sitten säs. Mä otan totuuden. Mikä on sun noloin juttu, jonka sä teit? No mä en itse asiassa. Semmoset videot, jotka ei koskaan tule YouTubeen. Siis ihan for real, ei tule ikinä. Noni, totuus vai tehtävä? Tehtävä. 10 punnerusta. Maassa. Ootas. Lyydia, odotas. Noni. Noni! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Tänne takaisin istumaan. No. No, kummassa mulle laitat? No mä otan taas totuuden, koska en jaksa punnerata. Noni. Kerro sun pahin salaisuus. Pahin salaisuus? Niitä on monia, niin minkähän mä kertoisin? No pahin salaisuus on se, että mä en halua koskaan lyhytä tukkaan. Ei vaan. Oikeesti haluan. Mut siis mikä kannais pahin? Mietitään se. Salaisuus ja vielä pahin. No en mä tiedä. Mulla ei tuu mitään mieleen. Mulla tulee. Sä et halua. Että aikuisena sulle ei kasvu olla pitkä tukka. No niin. Siis, joo, mä haluan tämmösen. Tästä vielä tohon asti, tohon ehkä. Niin se oli ihan jees. Sitten Lyydia sulle totuus vai tehtävä? Totuus. Kuinka kauan jaksat juosta hengästymättä? 10 kertaa talon ympäri. Paljonko on talon ympäri? En mä tiedä paljon. Okei, mutta mä veikkaan, että se on sellainen 400 metriä. Ja Lyydia jaksaisi 100 metriä hengästä. Jaksanpas! Ai jaksaatko? 5 kertaa ainakin. Aivan, jaksatko sä niinku... melkein 2 kilsaa, niin muka juosta? Älä viitti. Jaksan. Noni, otetaan vielä yhdet totuudet ja tehtävät. Totuus vai tehtävä? No tota... Sä nyt edes vikat. No mä otan tehtävän, koska... Nyt mä keksin itselleen tehtävän. Mä joon Megaforcea vähän. No. Tehtävä on... Tunnetta. Yksi tehtävä. Selvä. Puhuppa sä mikki joten paskaa silloin aikaa. Mennään. Kamera. Noni. En mä haluu puhua mitään. Mitä mä mukaan puhuisin? Marko, se väitä. Sit lähtee se punneruspaska tästä. Kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja 10. Siinä oli meikäläisen. Noni, siinä oli punnerukset. Hyvät punnerukset.
Kattokaa nyt, saakeli. Mitä? No okei. Okay. Eiköhän tää video tässä. Kiitos kun kattelit. Tää oli kyllä kringe video 2018. Mitä sä oot mieltä? Tuo kamera. Tyhmä. Ei tyhmä video. Mä vedin kato. En mä vee tota. En mä sit saa vetänyt ees tota noita naisten kapunneruksia, vaan mä vedin polvet maassa ja laitoin vähän päätä alemmaksi. No on. No, vittu naiset on kyllä tota. Miten tän sanois? Mä vedän kyllä miesten punneruksia. No niin, mut kato kun mä haluan punnertaa, niin sen takia. Ja sun piti muutenkin punnertaa 11 kertaa. Voi piu. Mut ei nähdä ensi videossa. Sano lopetus. Moikka. Moikka. Ja saa luvan nauraa ja... Ei saa. Heittäkää näin. Jos haluatte lyydian. Ja harvaitkaa minä. 3-4 päivää niin tulee sellainen uimahyppyvideo, jos oli mukana yksi Lyydian kaverikin. 3-4 päivää. Se tuli tänään. Sä lupas. Tämä tulee tänään. Ai. Joo, moro.